No niin, viime kuulumiset sitten. Tulemaan. Joo. Otanko tänne taskuun? Huutakaa nyt vähän sille. Ai Ari! Ja siihen! Aika hieno. Oh! Miten meillä kulkee? No, ihan täysiin vedetään. Hyvä! Onko kiva? Ei. On! On kiva! Helvetin hieno. Lisää vaan! Noniin! Hyvä! Lahja. Tässä mä viimeksi 18 vuotta sitten samalla vehkeellä. Niin ja pyörällä. Niin, samoilla vehkeillä ja samalla pyörällä. Tää olisi voinut olla parempi, mutta ei muuten ole yllättävänkin hyvässä kunnossa ollut tänään. Se oli hieno ollut. Ja kaikillehan ne on saanut. Niin on melkein. Miten kondit kestää? No se on kivi aikaa. Ja hevosen voimakkaalla. Hyvä, mä pääsen jatkaa. Okei, kiitos. Miten se on Päitsin lähtenyt liikenteeseen? Ihan loistavasti. Tää on hieno laji. Tämmönen 50 lahja. Tästä näin viimeksi 18 vuotta sitten samalla vehkeellä. Niin ja pyörällä. Missäs Niin, samoilla vehkeillä ja samalla pyörällä. Missäs kunnossa pätkät on ollut? Tää olisi voinut olla parempikin. Mutta ei muuten on yllättävänkin hyvässä kunnossa ollut tänään. Että tosi hieno olla. Tykkää. Ja kaikillehan ne on samat. Niin, no melkein. Miten kondis kestää? No se on kuin kivi aitaa. Hevosen voimat katot tästä. Hyvä, mä päästän sitten jatkaa. Okei, Kiitos. No. No miten meillä menee oikeesti? Hyvä. Onks kaikki? Noniin. Hyvä. 2 pätkää. Nautitaan. Ruoka- ja juomapuoli. Joo. Muista sammuttaa valo rauhassa. Katossa se oikein. Hei, oli kyllä parhaat kuunnat, mitä pätkät on, kunhan on voiku jättää lajaa. Sammutatko sä kypärävalo? Tai kovemmalla. Ja siitä pois. Noin. Ja vielä jaksaa. 1 pätkä nautitaan. Kyllä. 2015. Sulla on ollut tussi viimeisen. Me ollaan nyt Vääksyssä Päitsilauantai ajettu alppu täällä iltahuollossa ja fiilis on hyvä ja mies on kunnossa ja pyörä on kunnossa. Ihan kesken. Mä olisin halunnut ehkä vetää vielä koko yön tuossa vesisaltissa. Jaa, mulla jatketaan tallukka 838. 838.
siisti puoli. Nyt olisi vielä 4 pätkää. Okei. Onko tää ihan vettä? Selvä. 4 On pätkää siellä pohjalla jäljellä. pitäisi. Kyllä se on varmaan sekoittamatta kauhean. Kyllä. Okei. Siinä Ei on vähän, mitään, selvä. Paljon mua. siinä on vähän kiertelemistä sinne Pornaisiin. Ja... Niin. No sit siellä ajetaan. Käydään. Mitäs tässä on iltapäivän päivä? Minkä mittaan? Siis tässä on jäljellä toi Latostenmaa ja Nyt on Latostenmaan pätkä. 5 kilsaa. Rauhala. Vitonen. Rauhala vitonen. 20 kilsaa pätkä. 1 MP, 1 vitonen. sitten ei ajeta sitä. Mikä? Siirikuitilla ei ajeta. Niin me ajetaan niin. Niin, Hansista ei ajeta. joo. Meillä on vaan se pikkupätkä siinä. Niin lopussa on sitten se, Pari kilsaa rostinataan. Joo. Mitä nurkkia. Niin. 2,5 kilometriä. katsotaan kuinka pehmeä. Nyt kannattaa muuten Rossiralla katsoa se, ettei käy niinku Askollekin viimeinen. Siellä on niitä ihan pehmeä, kun se on sulanut se pinta viime viikolla ehkä sateilla. Niin koukkaa metrin kauempaa jonkun mutkana, jos se on niinku tasasta. Joo. Niin se ei uppoa sinne savipaskaan. Siellä pitää sotkea sitten pyörätä. Niin on. Jos siellä nyt tuli sen verran lunta, että se pysyisi, että se on tosta... Aika paljon on ottanut ainakin teiltä vettä pois tuo lumi. Oh. No kyllä on tiellä ollut lunta Kyllä pakko. siihen lumimäärään kyllä mahtui. Se oli niinku ihan sairaata tuiskukinoksia. Joo. Sitten yhdessä kohtaa oli, ei näy tietä. Joutui niinku ihan silleen. Menen aurausviittoon, ei mitään. Se meni Meillä ihan... tuli Aura-traktori vastaan siellä. Tultiin sieltä niinku Mommilan kautta tuohon noin. Joo. Sitten oli vähän aikaa, niinku, että vauhti on aika lailla pois, mutta me oltiin siellä auraamattomalla puolella ja niinku, ei, sit jarrut kiinni ihan täysin. Kiva on ollut. Kyllä on vähän kipeä, mutta... Pitää nostaa pöytä seisomaan asentoon ensi viikolla. Ensi Vedä viikolla, rasva on hyviä. Joo, mä laitan. Niin. ensi viikolla, Ei se. ensi viikolla lepäät töissä ja sit pidät lomaa, niin jaksaa ajaa enskaa 84. Joo. Joo, sellaista. Mitäs sitten? Hyvä.
tuonut himmeneen tuo. Kohti maalia. Kiire ei tässä kohtaa enää ole mihinkään muualle kuin saunaan. Koko päiväni on kierretty, niin ei saa enää liiemmin hökkyillä. Onneksi olkoon. Kova jättä, samoin. Ehkä Hämmisen bileet ovat sitten Lahdessa karaoke baarissa Päijänne-Kylän mukana. Valitettavasti emme saa tänään. Hyvä Marko! Ihan Otetaan pienet tässä saman tien. Otetaan joo.